meille heräsi pari vuotta sitten, vähän reilukin, 3 vuotta sitten taitaa olla, kun heräsi ajatus, että minkä ihmeen takia nuo airot on edelleen puuta. Sukset on ollut yli 50 vuotta sitten vaihtuneet puusta komposiittiin. Ja mehän tietysti Kiteen suksitehtaalla niin osataan tämä komposiittirakentaminen. Ja niitä me ruvettiin kehittelemään sitten komposiittiairoja. Pari vuotta niiden kanssa on tässä nyt tiukasti puuhattu ja tuotetestattu ja tehty erilaista protoa. Ja tässä ne nyt sitten on nämä KSF Tiira-airot. Airo painaa 3 kiloa, on älyttömän kestävä, ei vetä, ei kastu. Siihen saa ihan minkälaisen grafiikan haluaa, ihan samalla lailla kuin sukseenkin. Me on hyödynnetty sitä suksiosaamistamme, missä me ollaan pitkän linjan huipputekijöitä ja kyllähän näillä on aivan toisenlaista soudella, mitä noilla puuaurailla, mitä mullakin tuolla mökin seinustalla on, niin kyllähän näillä menee paljon kevyemmin ja myöskin huomattavasti nopeammin. Että tämmöstä täältä hankkikaa itekin KSF Tiirat.